vaan kaikille ja tervetuloa Onnenarvan pariin. Mun nimi on Katria Daller ja mä toimin tänään teidän juontajana täällä. Ja hei, mennään ihan ensimmäisenä katsomaan, että mistä oikein on kyse Onnenarvassa. Lähetä viesti arpanumeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti arpanumeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. Onnen arpahan on siis hyvän tekeväisyysarpajaiset, joiden tuotto menee sinne Tesy ry:n hyväksi, eli Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Yksi puhelu on aina yksi ostettu arpa ja kuulet ensin linjalla, onko se arpa onni sinua suosinut ja oletko voittanut jonkin upeista palkinnoista. Ja hei, myös arvan ostamalla sulla on mahdollisuus päästä tänne suoraan lähetykseen vastaamaan tietokilpailutehtävään ja voittamaan ruudussa näkyvä potti itselle. Ja 20 euroa siellä on tällä hetkellä potissa ja ensimmäinen tietokilpailutehtävä tuli kuulkaas ruutuun. Siellä jälleen tulitikku tietokilpailu pärähti ruutuun. Tämä on tämmöinen aivan uudenlainen. Tämä on nyt toinen kerta, kun meillä pelaillaan tätä. Ja toivottavasti sieltä nyt kaikki lähtevät mukaan, jotka suoraan lähetystä katsovat. Elikkä sieltä täytyisi nyt siirtää ihan mitä vain tikkua, yhtä tikkua paikasta toiseen ja täytyisi sieltä sitten saada oikea yhtälö. Nythän se on siellä väärin. 3 + 8 ei ole 5. Eli sieltä täytyisi nyt yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen saada oikeanlainen yhtälö. Ja se, mitä sun täytyy täällä suorassa lähetyksessä kertoa, on se yhtälö, jonka sä olet sinne saanut luotua yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Ja 20 euroa täällä on tarjolla. Minkä yhtälön saat sinne? Nämä on todellakin hauskoja tietokilpailutehtäviä. Mä tiedän, että nämä menee koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Eli nyt lähdettiin tästä liikkeelle. 3 + 8 on 5. No sehän ei ole oikeanlainen yhtälö, mutta yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Sä varmasti sinne pystyt rakentamaan oikeanlaisen yhtälön, jossa myös toi vastaus on oikein. Mikä on toi uusi yhtälö, jonka olet saanut sinne luotua? Kenestä tulee ensimmäinen arvanostanut henkilö, joka tänne tänään yhdistyy? Teitä arvanostaneita yhdistellään tänne siis satunnaisesti pitkin lähetystä. Ja nyt mä odottelen täällä ensimmäistä, että kukas tänne sitten yhdistyy minun seuraksi höpöttelemään ja kertomaan oikeanlaisen yhtälön, jonka olet pystynyt muodostamaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Täällä mäkin odottelen. Mä en pysty näitä ratkaisemaan samaan aikaan, kun mä tässä höpötän. Tässä tarvitsee semmoista loogista ajattelua myöskin. Ei ehkä niinkään vielä matematiikkaa. Matematiikkaa toki myöskin, mutta enemmän semmoista loogista ajattelua, mistä sieltä nyt pystyy siirtämään yhtä tikkua, jotta saadaan oikeanlainen yhtälö. Täällä mä odottelen. 0600 03000. Mitä tapahtuu? Kenen kanssa ratkaistaan nyt tämä ihan ensimmäinen yhtälö? 20 euroa. Vieläkään ei puhelin soi. Täällä voi siis puhelin soida koska tahansa ja silloin se tarkoittaa sitä, että tänne yksi arvanostanut henkilö yhdistyy. Se voi edelleen olla siinä. Täällä on 20 euroa tarjolla tähän tietokilpailutehtävään. 3 + 8 ei ole 5. Sieltä täytyisi nyt sitten yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen saada oikeanlainen yhtälö. Ja kun minä tässä samaan aikaan höpöttelen ja yritän tätä ratkaista ja miettiä, että mitä tikkua sieltä nyt itse lähtisin siirtämään, niin aika hankala on kyllä. On hankala. Hei, siellä yksi arvanostanut henkilö linjalla. Kukas siellä? No, Kari Molis. Moi Kari, kerro sun vastaus.
No se on Hirviniemen tie 606 Pielavesi. Aivan sama. Kerrotko vastauksen tähän tietokilpailutehtävään? Hän on, okei, hän katkasi sieltä. Sieltä hän päätti ilmeisesti kertoa osoitteensa, mutta se ei nyt mene oikein tähän näin, tähän tietokilpailutehtävään. Pielavesi, tuttu paikka itselle, siellä isovanhempani asuivat. 0600 03000. Nyt on kaikilla hei uusi mahdollisuus. Älkää tulko tänne suoraan lähetykseen kertomaan teidän osoitetta. Mä tarvitsen tietokilpailutehtävään nyt ratkaisun. Eli yhtälön, jonka pystyt muodostamaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. 20 € on täällä tarjolla edelleen. Katsotaan mikä yhtälö sieltä. Hei, siellä arva nostanut henkilölinjalla. Kukas siellä? No Marja täällä, hei. Moi Marja, kerro sun vastaus, ei osoitetta. 3 + 6 = 9. Kyllä, se on oikein. 3 + 6 = 9. 20 € lähti sinne. Onnittelut. Eli sieltä siirrettiin yhtä tikkua ja saatiin oikeanlainen yhtälö. Katsotaan, mitäs tulee seuraavaksi. Okei, 1 + 8 = 1. Ei ole. Sieltä täytyisi nytten jälleen yhtä tikkua siirtämällä saada oikeanlainen yhtälö. Ja mun täytyy taas sanoa, että kun mä tässä samaan aikaan höpötän, mä en pysty keskittymään tohon tikkupeliin sitä vertaa, että mä saisin sieltä nyt siirrettyä yhtä tikkua siirtämällä oikeanlaisen yhtälön. Toivottavasti sinä saat. Sieltä Maria äsken voitti itselleen 20 € oikeanlaisella yhtälöllä edelliseen tietokilpailutehtävään ja nyt on uusi mahdollisuus. Sieltä tuli toinen tietokilpailu nyt ruutuun. Heti kun tiedät vastauksen. Hei, ja nostetaan pottia. 30 € nousee nyt pottiin. Se on jo tavoittelemisen arvoinen potti tästä yhdestä yhtälöstä, joka sun tulisi pystyä kertomaan täällä suorassa lähetyksessä. Hei, nyt kaikki mukaan 0600 03000. Heti kun olet sieltä yhtä tikkua siirtämällä saanut oikeanlaisen yhtälön, jossa myöskin toi vastaus tietenkin täytyy olla oikein. Eli 1 + 8 ei ole 1, mutta yhtä tikkua siirtämällä varmasti sieltä saadaan oikeanlainen yhtälö. Mikä se on? Sun täytyy tulla se mulle kertomaan tänne suoraan lähetykseen. Nyt, jos siellä satut katselemaan onnenarpaa, tervetuloa mukaan, lähde ostamaan itsellesi arpa. Teet myöskin hyvän tekeväisyyttä Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Meillä on tommosia ihania eläimiä siellä myöskin seikkailee, sehän sopii hyvin myöskin aiheeseen. Turun eläinsuojeluyhdistyksellä heillä on tällainen eläinpelastusauto muun muassa, jolla voidaan pelastaa esimerkiksi loukkaantuneita luonnonvaraisia eläimiä. Kun nostat arvan, lähdet siis tukemaan myöskin heidän toimintaansa. Täällä mä odottelen. Meillä on nyt toinen tietokilpailutehtävä täällä ruudussa. 0600 03000. Sä voit vaikka painaa ton numeron jo sinne valmiiksi puhelimeen ja sen jälkeen ruveta miettimään, että minkälaisen yhtälön tänne nyt sitten saisikaan luotua. Ja se vastaus täytyy mennä myöskin oikein, jotta toi 30 täältä lähtee. Ja sun täytyisi kertoa täällä suorassa lähetyksessä oikeanlainen yhtälö. Nythän se on 1 + 8 = 1. Se ei näytä millään tapaa nyt oikealta. Sieltä täytyisi yhtä tikkua siirtämällä saada oikeanlainen yhtälö. Ja muistakaa, nämä menee koko ajan haastavemmaksi ja haastavemmaksi. Eli nyt, jos pystyt tämän siellä ratkaista, täällä odottaa toi 30 €, ottajaansa, eli yhtä arvan ostanutta, joka tänne yhdistyy, teitä yhdistellään tänne satunnaisesti pitkin lähetystä höpöttelemään mun kanssa ja kertomaan se sinun vastauksesi. Mikä yhtälö tuosta saa, joka olisi oikeanlainen? Mä tässä yritän ihan samaan aikaan mietiskellä, siis oikein hävettää, että mä en pysty tätä ratkaisemaan. Hei, katsotaan, toivottavasti sinä pystyt. 30 € täällä. Hei, siellä arvo nostanut henkilön linjalla, kukas siellä? Ei, 7 - 6 = 1. 7 - 6 = 1.
Joo. Se on valitettavasti väärin. Jatketaan tällä samalla tehtävällä. Saatiin yksi väärä vastaus. Tää ei todella ole helppoa. Niin kuin mä sanon täällä, että mäkään en pysty tätä ratkaisemaan. Ja nyt mulle sanotaan korvaan, että nostetaan vähän pottia. 40 euroa nousee nyt pottiin, koska nämä on haastavia. Ja mä sanon, että nämä menee koko ajan vaikeammaksi. Vielä tämä on, pitäisi ainakin olla helppoa, mutta kuultiin väärä vastaus. Mä yritän täällä myöskin mietiskellä. Siellä on nyt tällä hetkellä yhtälö. 1 + 8 = 1. Sehän on väärä vastaus. Yhtä tikkua siirtämällä pitäisi saada oikeanlainen yhtälö. Väärä vastaus saatiin äsken. Elikkä ainoastaan yhtä tikkua. Sä saat siirtää ainoastaan yhtä tikkua. Eli edellisessä vastauksessa siellä oltiin siirrelty montaa tikkua. Elikkä ainoastaan yhtä tikkua siirtämällä sä varmasti saat sinne oikeanlaisen yhtälön. Kokeile vielä. Älä luovuta. Mä odottelen täällä, kunnes puhelin soi. Silloin kun se soi, niin tänne on valikoitunut yksi arvan ostanut, joka pääsee sitten vastaamaan tähän tietokilpailutehtävään. Se voit edelleen olla sinä, mutta sun täytyy ostaa itsellesi arpa. 0600 03000. Kuulet ensin, oletko voittanut jonkin näistä upeista arpajaisvoitoista? Ne pyörii siellä ruudulla tai osa niistä. Niitähän on siis 29 000 kappaletta. Joten toivotan hyvää arpajaisonnea myöskin. Onnen arpahan on hyvän tekeväisyysarpajaiset. Meillä tuotto menee sinne Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Ja sen lisäksi sulla mahdollisuus tänne suoraan lähetykseen päästä vastaamaan tietokilpailutehtävään ja voittamaan potti itsellesi, mikä milloinkin ruudussa on. Ja nyt me kuulkaas kuultiin äsken väärä vastaus tähän kyseiseen tietokilpailutehtävään. Elikkä yrittäkääs uudestaan. Yhtä tikkua siirtämällä sun täytyisi saada sinne oikeanlainen yhtälö, jossa myös vastaus on oikein. Tällä hetkellä siellä on 1 + 8 = 1 ja sehän on väärin. Yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sä pystyt luomaan sinne uudenlaisen yhtälön ja se sinun täytyisi kokonaisuudessaan kertoa täällä suorassa lähetyksessä. Nyt jos tiedät tämän vastauksen, sä voit olla tällä hetkellä ainoa, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan. Mä täällä höpöttelen koko ajan ja voin sanoa, että mä en pysty samaan aikaan tätä ratkaisemaan. Arvan ostanut henkilö linjalla, kuka siellä? Seija Kurttila. Hei hei, kerrotko sun vastauksen? Joo, 1 + 0 = 1. 1 + 0 = 1. Se on väärin. Valitettavasti. 1 + 0 = 1. Eli sieltä nyt otettiin pois. Elikkä Seija oli ottanut pois sieltä tikun. Ja se on tuosta kahdeksikon keskeltä oleva tikku. Ei, se täytyy siirtää paikasta toiseen. Elikkä nyt nousee potti. Huomaatte, tää on haastavaa. Nämä tulitikkupelit on haastavia, vaikka ne näyttää yksinkertaisilta. Me ollaan saatu nyt 2 väärää vastausta. Eli älkää ottako mitään pois kokonaan, vaan siirtäkää paikasta toiseen. Apua! Toivottavasti me saadaan nyt seuraavalta arvon ostaneelta oikea vastaus, jotta päästään myöskin eteenpäin. Meillä on tulossa näitä monia. Ja tää on vasta alkua. Mutta nämä on haastavia. Tässä tarvitsee loogista ajattelua. Ei niinkään ehkä vielä matematiikkaa. 50 euroa täällä on sinua motivoimassa. Mä toivon todella, että nyt kolmannelta arvonostaneelta tähän tietokilpailutehtävään saataisiin oikea vastaus, jotta täältä tuo potti liikkuu. Äsken Seija
oli täällä arvanostaneena ja hän sanoi 1 + 0 = 1. Se ei ole oikein, koska sieltä ainoastaan oltiin otettu pois yksi tikku. Eli täytyy siirtää paikasta toiseen saadakseen sitten tämä oikeanlainen yhtälö. Kuten huomaatte, tänne siis yhdistellään teitä arvon ostaneita satunnaisesti pitkin lähetystä vastaamaan tähän. Hei, siellä arvon ostanut henkilö. Linjalla kuka siellä? Aune. Hei Aune, kerro sun vastaus. Se menee nyt väärin. No kokeile. 7 - Jatka niin, vaan. Mä menisin 16, mutta siitä ei saa 6. 7 - 6 on 1, mutta eihän tuossa tule 6. 7 - 6 on 1. Se on väärin, Aune. Voi ei, me saatiin taas väärä vastaus. Eli 7 - 6 on 1. Oliko siellä siirretty enemmän niitä, eikö niin? Taitaa olla niin, että siellä oltiin siirrelty enemmän kuin yhtä tikkua. Eli ainoastaan yhtä tikkua täytyy sieltä siirtää paikasta toiseen, jotta saadaan oikeanlainen yhtälö. Me ollaan kuultu tähän tietokilpailutehtävään nyt 3 väärää vastausta. Ja silloinhan valitettavasti potti ei täältä liiku, eli olkaa tarkkoja. Mä tiedän, että te pystytte ratkaisemaan tämän. Te olette hirveän hyviä näitä aina ratkaisemaan, me aina kuullaan oikeita vastauksia. Nyt valitettavasti 3 väärää vastausta. Toivottavasti se ei teitä häiritse, että mä höpöttelen täällä. Koittakaa keskittyä. Hetki pieni. Te voitte ottaa sinne vaikka hei ihan oikeat tulitikut esiin. Tehkää tää sama yhtälö sinne ja koittakaa yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen saada oikeanlainen yhtälö, jossa myös vastaus on oikein. Sieltä ei saa ottaa mitään pois, sieltä ei saa siirrellä enemmän tikkuja kuin vain yhtä. Apua. Mä tiedän sen, että nämä menee koko ajan vaikeammaksi. Meillä on tulossa siis lisää näitä tulitikkutietokilpailuja, mutta tämä täytyisi nyt täältä ratkaista. Katsotaan. Hei, siellä arvo nostanut henkilö linjalla. Kukas siellä? Reiska. Moi Reiska, kerro sun vastaus. 1 + 6 = 7. 1 + 6 = 7. Se on oikein, kyllä. Hei, 50 € lähti sinne. Hyvä. 1 + 6 = 7. Kyllä. Näinhän se menee. Hei, sit mennään eteenpäin. Nyt te tiedätte tämän pelin jujun. Eli sieltä siis jälleen kerran yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen täytyisi saada oikeanlainen yhtälö. Ja kuten huomaatte, nyt saadaan sinne vähän myöskin matikkaa mukaan. Eli koko ajan taitaa noi luvut siellä vähän suurentua. Me saatiin sinne lisää numeroita. Siellä tällä hetkellä 19 - 3 = 4. Ei. Sieltä yhtä tikkua siirtämällä sun täytyisi nyt muuttaa toi yhtälö oikeaksi. Ja meillä nousee potti, koska nämä menee haastavemmaksi. 100 € nousi nyt pottiin. Se lähtee aivan varmasti yhdelle arvon ostaneelle, joka tänne yhdistyy kertomaan oikean vastauksen. Ja tämä näyttää jo paljon vaikeammalta. Joten sun täytyy nyt keskittyä siellä hetki. Mutta mä luulen, että te olette nyt ymmärtäneet tämän jujun tässä tulitikkutehtävissä. Yksi tikku paikasta toiseen ja tulee kokonaan uudenlaiden yhtälö, joka on oikein. Tällä hetkellähän siellä ei ole tavallaan oikeata yhtälöä. 19 - 3 = 4. Jotain täytyisi muuttaa sieltä. Heti kun tiedät tähän vastauksen, lähde mukaan. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka tämän pystyy siellä ratkaisemaan. Nämä tulitikkutietokilpailutehtävät on osoittautuneet haastaviksi.
Tää on vasta toinen kerta, kun me koskaan täällä Onnenarvassa ollaan näitä tietokilpailuja pelattu. Mutta joka kerta ollaan kyllä saatu myöskin ratkaistua. Vaikka sieltä vääriäkin vastauksia saadaan, niistä ei valitettavasti pottia lähde, joten tarkastakaa se teidän vastaus myöskin. Yksi tikku paikasta toiseen ja sieltä tulee sitten oikeanlainen yhtälö. Tässä tarvii kyllä enemmän semmoista loogista ajattelukykyä. Mä luulen, että se matikkakin astuu kuvaan kyllä jossain vaiheessa. Näyttää nimittäin siltä, että luvut myöskin suurenevat. Ja mun täytyy itse sanoa, että kun mä tässä samaan aikaan höpöttelen, niin mä en pysty tätä ratkaisemaan. Eli tässä tarvitsee myöskin keskittyä ihan rauhassa. Muistakaa kuitenkin se, että täällä studiossa voi soida puhelin koska tahansa. Ja silloin me toivottavasti kuullaan oikea vastaus, eli oikeanlainen yhtälö. Tällä hetkellä se on väärin siellä. Mitä tapahtuu? Me ollaan tämän lähetyksen aikana kuultu aika 50-50 oikeita ja vääriä vastauksia. Mutta tämä olisi nyt sitten neljäs tietokilpailutehtävä. Vai olisiko? Ei, anteeksi, kolmas ehkä. Kolmas tietokilpailutehtävä ruudussa. Ja muistakaa, että meillä ei ole kauheasti myöskään aikaa jokaiseen näistä tietokilpailutehtävistä, eli tämä pitäisi nyt ratkaista täältä pian. 100 € nousi pottiin, pikkasen lisämotivaatioksi teille, koska tämä on jo haastava. Äskeiseen tietokilpailutehtävään me saatiin 3 väärää vastausta, joten olkaa tarkkoja. Edelleen siellä tehtävän annossa lukee, että tasan 1 tikku. Siirrä 1 tikku saadaksesi yhtälön oikein. Älä ota mitään pois sieltä, vaan siirretään 1 tikkua paikasta toiseen, jotta sieltä saadaan oikeanlainen yhtälö. Ja jos sinusta tulee tuo arvan ostanut, joka tänne yhdistyy, sun täytyy kertoa se koko yhtälö, jonka olet sinne saanut. Ja sitten tarkastellaan, että onko se mennyt oikein vai väärin. Muistakaa, että meidän Onnenarvan ohjeet myöskin pyörii täällä ruudussa koko ajan. Ne kannattaa lukaista ennen kuin lähdet mukaan. Ja tässä vaiheessa potti nousee 200 €. 200 € lähtee yhdelle arvan ostaneelle henkilölle, joka pystyy nyt ratkaista tämän. Jos sä olet pystynyt tämän ratkaisemaan, sä olet tarkastanut sun vastauksen, lähde mukaan. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan. Ja kuunnelkaa, täällä ei soi puhelin. Se voi soida koska tahansa. Ja silloin mä toivon, että kuullaan oikea vastaus. Mutta mieti vielä hetki, keskity. Ja sen jälkeen lähde mukaan. Mitä tapahtuu? Kuullaanko me tähän nyt ihan ensimmäisellä kerralla oikea vastaus? Äskeiseen, joka oli vielä helpompi, saatiin 3 väärää vastausta. Eli jos sä pystyt tämän ratkaisemaan, sä voit tällä hetkellä olla ainoa. Mulla ei ole mitään hajua, mitä tikkua mä lähtisin sieltä siirtämään, jotta saisin oikean vastauksen. Koska tässä tarvitsee semmoista loogista ajattelukykyä ja keskittymistä. Ja kun mä täällä höpötän samaan aikaan, niin mä en pystyisi keskittyä tähän nyt. Mutta mieti sä vielä hetki. Sen jälkeen lähden mukaan. Mä täällä ihan mielenkiinnolla odotan, että saadaanko me tähän heti oikea vastaus. Tää on nyt toinen kerta, kun täällä Onnenarvassa tulitikku tietokilpailua pelaillaan.
Ja nämä on osoittautunut erittäin haastaviksi. Joten mä yritän sen takia olla todella selkeä siinä, että miten annan täällä ohjeita. Eli yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen, kokonaan uudenlainen yhtälö. Ja se sun täytyisi kertoa täällä suorassa lähetyksessä. Hei, potti nousee. Onks tää näin haastava? 300 euroa nousee nyt pottiin. 300 euroa lähtee varmasti yhdelle arvan ostaneelle, joka tän pystyy ratkaisemaan. Heti kun tiedät vastauksen, lähde mukaan. Mä tiedän, että tää ei todellakaan oo helppo ja voi vaikuttaa ihan mahdottomalta ensin. Mä oon saanut aika lailla 50-50 vääriä ja oikeita vastauksia. 300 euroa nyt sitten tähän ja aika mielenkiinnolla odottelen, että mikä yhtälö kuullaan. Meneekö se oikein heti ensimmäisellä kerralla? Kuinka mones arvonostanut henkilö sitten tämän oikean vastauksen kertoo? Äskeiseen, joka oli vieläkin helpompi, saatiin 3 väärää vastausta. Ja sen takia sinne nyt myöskin potti nousee, tai nyt ei nouse, mutta on noussut 300 euroon, että vähän saataisiin teille lisämotivaatiota, se varmasti täältä lähtee. Kunhan mä kuulen ton oikean vastauksen. Mäkään en tiedä, mikä yhtälö tänne täytyisi luoda, mulla ei ole kerrottu sitä vastausta. Täällä oikeastaan vain äänimerkki kertoo, että onko se oikein vai väärin. Keskity hetki. Hei. Tää on nyt liian haastava, tai siis todella haastava. Ja siellä halutaan lisämotivoida. 500 euroa nousee pottiin. Toivottavasti tämä siis ei ole liian haastava ja että kuultaisiin tähän oikea vastaus. Nyt jos sä olet tämän ratkaissut, sä voit ihan oikeasti olla ainoa, koska täällä ei puhelin soi. Lähde mukaan. 0600 03000. Jos olet pystynyt ratkaisemaan tämän yhtälön, sieltä yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen täytyisi luoda oikea yhtälö. Ja se sun täytyisi pystyä sitten kertomaan täällä suorassa lähetyksessä. Eli se yhtälö, minkä olet sinne saanut luotua yhtä tikkua siirtämällä. Mä tiedän, että tää voi todella tuntua haastavalta ihan ensisilmäyksellä. Mutta tämänkin pystyy täältä ratkaisemaan. Mä en tiedä oikeaa vastausta. Mä en myöskään pysty tässä keskittymään sitä vertaa, että mä pystyisin sieltä nyt lähteä siirtämään tikkua paikasta toiseen. Vaikka mä yritän tässä välillä silmäillä tätä tietokilpailutehtävää. Nämä tulitikku-tietokilpailutehtävät on osoittautuneet todella haasteellisiksi. Edelliseen helpompaan tehtävään saatiin 3 väärää vastausta. Joten todella mielenkiinnolla odotan, mikä vastaus tullaan kuulemaan seuraavalta arvonostaneelta, joka tänne yhdistyy. Teitä arvonostaneita yhdistellään tänne satunnaisesti pitkin lähetystä. Eli osta itsellesi arpa, jos olet tämän ratkaissut. Toki voit ostaa arvan ihan myöskin arpajaisten vuoksi ja sen vuoksi, että täällä tehdään myöskin hyvän tekeväisyyttä. Tesy ry:n hyväksi lähtee meillä täällä tuotto. Mutta sen lisäksi, että ostat arvan, niin sulla siis mahdollisuus päästä tänne suoraan lähetykseen. Eli jos tänne nyt hamuat ja haluat kertoa tuon vastauksen, hamuat ehkä tätä 500 euroa, joka täällä on saatavilla, lähde mukaan. Mutta nyt tai ei koskaan, koska mä tiedän, että tää tullaan täältä pian ratkaisemaan. Meillä on tulossa seuraaviakin tulitikku
tehtäviä. Ja nämähän menee koko ajan haastavemmaksi ja haastavemmaksi. Vielä nuo luvut tuolla on aika pieniä. Ja katsotaan, mitä sitten seuraavaksi laitetaan. Mutta nyt tämä täytyy täältä ratkaista. Jos sä olet pystynyt luomaan sinne oikeanlaisen yhtälön, älä odottele mitään parempaa hetkeä, koska se on tässä ja nyt. Heti kun täällä puhelin pirisee, mä toivon, että me kuullaan oikea vastaus. Jos jostain syystä se vastaus olisi väärä, niin sen jälkeen jatkettaisiin vielä tällä. Mutta mä todella toivon, että kuullaan oikea vastaus ja päästään sitten eteenpäin. 0600 03000. Mikä tämä oikea yhtälö on? Sun täytyy se luoda sinne yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Ja sun pitää kertoa täällä suorassa lähetyksessä se koko yhtälö, jonka olet saanut sinne luotua. Se yhtälö on nyt 500 euron arvoinen. Eli täältä aivan varmasti 500 euron potti lähtee, kunhan me kuullaan oikea vastaus. Ja jos sulla siellä on vaikka omat tulitikut, niin sähän voit siitä nopeasti tehdä tämän saman yhtälön ja yrittää sieltä sitten mallailla tikkuja siirtämällä, että mitä tikkua siirtämällä saat kokonaan uudenlaisen oikean yhtälön, mutta vain yhtä tikkua siirtämällä. Muistakaa, että älkää ottako sieltä mitään pois kokonaan. Se täytyy siirtää se tikku paikasta toiseen. Siellä pari väärää vastausta ollaan kuultu noihin edellisiin tietokilpailutehtäviin ja siellä oltiin yhdessä väärässä vastauksessa otettu pois kokonaan tikku. Toisessa väärässä vastauksessa siellä oltiin siirrelty monia eri tikkuja. Senkään takia vastaus ei ollut oikein. Eli ainoastaan yhtä tikkua. Ihan mitä tikkua tahansa. 500 euroa on edelleen täällä. Mä en ole kuullut oikeaa vastausta. Me ollaan tämän lähetyksen aikana kuultu 3 väärää vastausta. Ja niistähän ei potti lähde, joten olkaa tarkkoja. Tarkassakaa se teidän vastaus. Ja sen jälkeen lähde mukaan. Myöskin siinä vaiheessa, jos tänne yhdistyt, olet se arvon ostanut henkilö, joka tänne yhdistyy, niin sun täytyy antaa se vastaus heti. Joskus harvoin käy myöskin niin, että siinä vaiheessa vasta aletaan mietiskelemään, että mikä tämä vastaus voisi olla. Ja meillä ei ole aikaa, eli täytyy tulla kuin apteekin hyllyltä sitten se vastaus. Kannattaa myöskin kirjoittaa se johonkin ylös, jos tuntuu siltä, että se voi sitten unohtua. Eli kynä ja paperia esille tai vaikka sitten se puhelimen muistio, johon laitat tämän vastauksen ylös. Mutta nyt älä aikaile. Kaikki, mitä sä tarvitset, on sun kasvojen edessä. Sun täytyy sieltä vaan yhtä tikkua siirtämällä saada oikeanlainen yhtälö. Tässä nyt tarvitaan semmoista loogista ajattelukykyä. Ehkä enemmän kuin matematiikkaa tässä vaiheessa. Mutta mä uskallan teille sanoa, että siellä on tulossa lisää tulitikku-tietokilpailuja, jossa luvutkin on sitten suurempia. Eli tää täytyisi nyt täältä ensin ratkaista, jotta päästään eteenpäin. Ja hei, tässä tähän tietokilpailutehtävään on myöskin tuo 500 euron potti. Nyt jos tämä menisi täältä helpommaksi, niin pottihan ei myöskään ehkä jäisi noin suureksi. Mutta koska nämä on osoittautunut erittäin haastaviksi, nämä tietokilpailutehtävät, niin pottikin sieltä on noussut suureksi. Ja mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi studiossa.
Kenen kanssa tämä tullaan ratkaisemaan? Toivottavasti sä olet juurikin sinä. Ja sä voit edelleen olla sinä, vaikka olisit juuri tullut TV:n ääreen. Täällä suora lähetys menossa, Onnenarpa ja Katri ja teidän kanssa täällä jälleen. Meillä on täällä todellakin jännittävät hetket nyt menossa. Tulitikku tietokilpailu. Edelliseen tulitikku tietokilpailuun saatiin 3 väärää vastausta. Ja tämä meni nyt haastavemmaksi. Mikä tämä oikea vastaus on? Sun täytyy sieltä siis yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen luoda oikeanlainen yhtälö, jossa myös tietenkin vastaus on oikein. Tällä hetkellä siellä 19-3 on 4. Se ei ole oikein. Mutta yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sä pystyt sinne luomaan oikeanlaisen yhtälön. Mutta tää on haastava. Ja nämä menee vieläkin haastavemmaksi. Joten nyt, jos sulla siellä on oikeanlainen yhtälö mietitty, jonka pystyt kertomaan myöskin täällä suorassa lähetyksessä, niin lähde mukaan. Älä odota mitään parempaa hetkeä, koska se on nyt jo tässä. Täällä studiossa voi koska tahansa soida puhelin, ja silloin me varmasti saadaan oikea vastaus, koska mä luotan teihin, mä oon aivan varma, että nyt te olette ymmärtäneet tämän tietokilpailutehtävän jujun. Eli siellä ei saa siirrellä monia tikkuja. Sieltä ei saa myöskään pelkästään ottaa pois yhtä tikkua. Sun täytyy siirtää yhtä tikkua paikasta toiseen. Mieti vielä hetki. Tarkasta se sun vastaus. Ja sen jälkeen lähden mukaan. Kello tikittää. Mä tiedän, että meillä ei todella ole ikuisuutta tähän tietokilpailutehtävään. Siellä on tulossa seuraavia. Ja ne on vieläkin haastavampia. €500. Mieti hetki, koska sä et halua antaa väärää vastausta täällä suorassa lähetyksessä. Mä odottelen täällä vain, että puhelin soi. Heti kun tiedät vastauksen, kirjoita se myöskin jonnekin ylös paperille. Jotta se tulee sitten aivan sillä hetkellä, jos ja kun sinusta tuo arvon nostanut tulee, joka tänne yhdistyy. Mutta täällä ei puhelin soi. Toivottavasti tämä ei ole nyt liian haastava. Pottia on nostettu ylöspäin, jotta luodaan vähän lisämotivaatiota myöskin teille. Mä voin itse sanoa, että tässä tarvitsee sen verran keskittymistä ja loogista ajattelua, että kun mä täällä koko ajan höpöttelen, mä en pysty keskittymään, että mikä tikku sieltä nyt sitten voisi siirtyä, jotta saadaan oikeanlainen yhtälö. Ei. Mulla ei ole mitään hajua. Mitä tikkua siirtämällä me voitaisiin ratkaista tämä? Toivottavasti sä pystyt tämän ratkaisemaan. Mä tiedän, että tää ei ole helppo, mutta kuitenkin ihan mahdollista ratkaista. Sä tarvitset vaan keskittymiskykyä, loogista ajattelua, ei ihan vielä kyllä matikkaa. Sun täytyy siirtää siis yhtä tikkua. Paikasta toiseen. Älä ota mitään pois. Älä siirtele monia tikkuja. Siirrät ainoastaan yhtä tikkua paikasta toiseen.
Mulla on 500 euroa täällä. Ja se lähtee aivan varmasti yhdelle arvan ostaneelle, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Ja täällä voi soida puhelin koska tahansa. Silloin mä todella toivon, että saadaan oikea vastaus. Ja jos sinusta tuo arvan ostanut tulee, joka tänne yhdistyy, niin sun täytyy kertoa se vastaus mulle heti. Eli sun täytyy kertoa sieltä yhtälö, jonka olet pystynyt luomaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Ja jos se sun yhtälö menee oikein, täältä lähtee 500 euroa. Mä oon aivan varma, että siellä nyt joku on pystynyt tämän ratkaisemaan. Kirjoita sun vastaus myöskin ylös, jotta se ei sitten vaan unohdu. Me ollaan saatu sekä oikeita että vääriä vastauksia, aika 50-50 tämän lähetyksen aikana. Mutta muista tarkastaa se sun vastaus. Koska väärästä vastauksesta ei potti liiku. Meillä on tulossa lisää tietokilpailutehtäviä. Mutta tämä täytyisi nyt ratkaista täältä. Yksi tikku paikasta toiseen ja kokonaan uudenlainen yhtälö, jossa vastauskin on oikea. Ja sun täytyy se koko yhtälö täällä pystyä kertomaan, jotta 500 euroa täältä liikkuu. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi studiossa. Yhtä arvonostanutta henkilöä. Mä tarvitsen ainoastaan yhden henkilön, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan. Kenen kanssa ratkaistaan tämä tietokilpailu ennen kuin mennään seuraaviin? Mä tiedän, että siellä luvut kasvaa entisestään. Eli ehkä se matematiikankin taito tulee sitten mukaan. Nyt tässä ehkä enemmän tarvitaan loogista ajattelua, keskittymiskykyä. Kenellä siellä on oikea vastaus? Lähde heti mukaan, älä odottele mitään parempaa hetkeä, koska se on nyt ja tässä. Täältä aivan varmasti tuo potti lähtee pian, koska meillä ei ole ikuisuutta tähän tietokilpailutehtävään. 0600 03000. Älä aikaile. Älä odota mitään parempaa hetkeä, se on tässä ja nyt. Täällä voi puhelin soida koska tahansa studiossa. Mikä tämä oikea yhtälö on? Vaikka mä täällä kuinka yritän teidän kanssa tätä ratkaista ja miettiä, mä en pysty ratkaisemaan näitä. En edes niitä helpompia. Mä en saanut ratkaistua samaan aikaan, kun mä höpötän täällä. Eli ei löydy semmoista keskittymiskykyä tällä hetkellä itsellä, että pystyisin tämän ratkaisemaan. Joten toivottavasti siellä on näppärämpiä ihmisiä, joilla nyt sitten on myöskin sitä keskittymiskykyä siellä kotisohvilla. Mistä kohtaa sä pystyt siirtämään tuota yhtä tikkua paikasta toiseen, jotta sinne tulee kokonaan uudenlainen yhtälö. Eli älä ota mitään tikkua sieltä pois kokonaan, vaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sä saat sinne luotua oikeanlaisen yhtälön. Tällä hetkellä siellä on 19 miinus 3 on 4. Ja sehän ei ole oikein, mutta yhtä tikkua siirtämällä sä pystyt sinne luomaan oikeanlaisen yhtälön, joka sun täytyy myöskin uskaltaa sitten kertoa täällä suorassa lähetyksessä kokonaisuudessaan. Mitä olet sinne pystynyt luomaan?
Kirjoita se sun vastaus myöskin ylös, jotta se ei sitten vain unohdu, jos ja kun sinusta tuo arvo nostanut tulee, joka tänne yhdistyy. Mä tiedän, että meillä ei ole paljon aikaa tähän tietokilpailutehtävään. Meillä on tulossa seuraavia tietokilpailutehtäviä, jotka on vieläkin haastavempia. Potti on noussut 500 €, joten mä täällä mietin, että saadaanko me tähän oikea vastaus. Onko siellä edes yksi henkilö, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan? Mulla ei soi puhelin täällä studiossa. Heti kun se soi, niin mä toivon, että kuullaan oikea vastaus. Ihan mielenkiinnolla odotan, että kuullaanko oikea vastaus, koska edelliseen tietokilpailutehtävään, joka oli vieläkin tätä helpompi, saatiin 3 väärää vastausta. Ja valitettavasti vääristä vastauksistahan ei potti liiku. 500 € tähän, joten sä todella haluat vastata oikein. Tarkasta se sun yhtälö. Tarkasta, että siellä luvut ovat oikeat, oikeanlaiset. Olet siirtänyt ainoastaan 1 tikkua paikasta toiseen. Mikä tää mahtaa olla? Mulla on kyllä pieni toivon hiven. Aika suurikin, että saadaan tähän oikea vastaus. Mitä tapahtuu? Kenen kanssa ratkaistaan tämä tietokilpailutehtävä ennen seuraavaa? Mulla on edelleen täällä 500 €. Ja 500 € lähtee todella yhdelle arvonostaneelle, joka tänne yhdistyy kertomaan oikean vastauksen. Vääristä vastauksista potti ei liiku. Me ollaan saatu aika lailla 50-50 tämän lähetyksen aikana oikeita ja vääriä vastauksia. Monta pottia on jo lähtenyt liikkeelle, mutta tämä 500 € on nyt suurin tämän lähetyksen aikana tähän asti. Ja se lähtee täältä aivan varmasti, kunhan mä kuulen oikean yhtälön. Mikä tämä vastaus on? Hei, siellä arvo nostanut henkilölinjalla. Kuka siellä? Hei, kuka siellä? Merja. Moi, kerrotko sun vastauksen? 13-9 on 4. 13-9 on 4. Se on, kyllä. Se on oikein. Sinne lähti 500 €. Merja, onnittelut. Hyvä suoritus. Kyllä, mennään eteenpäin. Sehän oli, oliko se 13-9 on 4. Kyllä. Mieletöntä. Te olette hyviä. Ja nyt mennään seuraavaan tietokilpailutehtävään. Okei, sinne tuli nyt potti 30 €. 3+8+2 on 15. Pitäisi nyt jotain muuttaa sieltä, jotta yhtälö menisi oikein. Ja siellä edelleen on sama tehtävän anto. Eli 1 tikkua siirtämällä paikasta toiseen täytyisi saada oikeanlainen yhtälö. Mitä tapahtuu? Kuullaanko me tähänkin oikea vastaus? Nyt on taas uusi mahdollisuus lähteä mukaan kaikilla. 0600-03000. Lähde mukaan, jos pystyt tämän sieltä ratkaisemaan. Sieltä äsken Merja voitti itselleen 500 €. Ja nyt on uuden tietokilpailutehtävän aika. 3+8+2 on 15. Ei, jotain täytyy muuttaa. Hei, siellä arvo nostanut henkilölinjalla. Kuka siellä? Katkesko? Älkää katkasko puhelua, jos onnenarvasta soitetaan. Teille menee hyvä tilaisuus ohi muuten. Nyt on kaikilla uusi mahdollisuus. 0600-03000. Täällä mä odottelen, kunnes täällä puhelin soi. Ja toivottavasti kuullaan sitten oikea vastaus. Mulla on täällä 30 € tällä hetkellä potissa. Ja sieltä täytyisi jälleen kerran 1 tikkua siirtämällä paikasta toiseen saada oikeanlainen yhtälö. Ja se, mitä sun täytyy täällä suorassa lähetyksessä sanoa, on se koko yhtälö, jonka sä olet sieltä saanut luotua ja joka on oikein.
Tällä hetkellä siellä 3 + 8 + 2 on 15 ja sehän on väärin. Jotain täytyy sieltä muuttaa, jotta me saadaan oikeanlainen yhtälö sinne. Ja se jokin on se, että sun täytyy yhtä tikkua siirtää paikasta toiseen. Sun ei tarvitse sanoa, että mitä tikkua sä olet siirtänyt. Kerrot vaan sen yhtälön, jonka olet sinne saanut muodostettua tämän siirron jälkeen. 30 euroa täällä on. Mulla on ollut jo 4 voittajaa tämän lähetyksen aikana. Valitettavasti muutama väärä vastauskin on tullut ja niistähän ei silloin pottia lähde, mutta 4 voittajaa on jo ollut. Eli kenestä tulee 5? Se voi edelleen olla sinä. Kaikilla on jälleen uusi mahdollisuus. 0600 03000. Mä toivotan myöskin jokaiselle hyvää arpa onnea. Siellä on mielettömiä. Hei, siellä arvan ostanut henkilölinjalla. Kukas siellä? No Jukka täällä, hei. No moi Jukka, kerro sun vastaus. 9 + 8 - 2 on 15. Onko tämä oikein? Se on väärin. Ei ole todellista. Okei. Eli väärä vastaus kuultiin. 30 euroa on täällä edelleen. Me kuultiin juuri väärä vastaus, eli nyt on sitten uusi mahdollisuus. Potti nousee 40 euroon. 0600 03000, heti kun tiedät oikean vastauksen. Sun täytyy siis sieltä saada uusi uudenlainen oikea yhtälö, yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Sä et saa ottaa sieltä mitään tikkua pois. Sä et voi muuttaa monen tikun paikkaa sieltä. Eli vain ainoastaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Katsotaan, mitä tapahtuu. Juuri kuultiin väärä vastaus. Hei Arva, nostanut henkilö linjalla. Kuka siellä? Petti, hei. Hei, kerrotko sun vastauksen? 3 + 8 + 12 = 13. Se on oikein, kyllä. 40 euroa lähti. Hyvä. Ihan mieletöntä. 3 + 8 + 2 = 13. Se on oikein. Mennään eteenpäin. Ja jälleen tehtävänanto on siellä samanlainen. Siirrä yksi tikku saadaksesi yhtälön oikein. 40 euroa on potissa ja katsokaa tätä. 62 - 25 = 77. Sehän ei ole tällä hetkellä siellä oikein, mutta yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sä pystyt sinne luomaan oikeanlaisen yhtälön. Ja se, mitä sun täytyy kertoa täällä suorassa lähetyksessä, on se uusi yhtälö, jonka olet sinne pystynyt luomaan. Kannattaa myöskin kirjoittaa se vastaus jonnekin ylös, jotta se ei sitten vain unohdu, jos ja kun sinusta tuo arvonostanut henkilö tulee, joka tänne yhdistyy. Kuten huomaatte, teitä arvonostaneita yhdistellään tänne koko ajan pitkin lähetystä satunnaisesti. Täällä mä odottelen, saadaanko me tähän oikea vastaus nyt ihan ensi yrittämällä. Siellä arvo nostanut henkilö linjalla, kuka siellä? Annele. Hei, kerro sun vastaus. 52 + 25 = 77. Se on oikein, 40 euroa lähti. Ihan mieletöntä. 52 + 25 = 77. Mennään eteenpäin. Ihanaa, että te olette ymmärtäneet tämän tulitikku-tietokilpailun jujun. No niin, nyt astuu tämä matematiikkakin tähän mukaan. 546 - 103 = 648. Eihän se nyt niin vain ole. Siellä on nyt paljon numeroita, isompia numeroita ja edelleen yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Sä saat sinne oikeanlaisen yhtälön. 40 euroa, mutta tää meni nyt kertaheitolla vaikeammaksi. Sen takia me nostetaan pottia myöskin 300 euroa. 300 euroa lähtee aivan varmasti yhdelle arvon nostaneelle, joka tänne yhdistyy kertomaan oikean vastauksen.
Kuten huomaatte, siellä numerot suureni, niin kuin mä vähän lupailin. Ja tähän nyt astelee kuvaan myöskin tämä matematiikan taito, koska siellä on luvut suurempia. Nyt sä tarvitset loogista ajattelua, matematiikkaa ja keskittymiskykyä. Mikä tämä vastaus on? Minkälaisen yhtälön sinne saat muodostettua yhtä tikkua siirtämällä? Mä odottelen täällä, koska puhelin soi. Nolla, 600, 03000. Lähde ostamaan itsellesi tuo arpa, kun tiedät vastauksen. Ja suosittelen myöskin kirjoittamaan vastauksen ylös, jotta se ei sitten vaan unohdu, jos sinusta tuo arvan ostanut tulee, joka tänne yhdistyy. Kuten huomaatte, teitä arvan ostaneita yhdistellään tänne satunnaisesti, pitkin lähetystä. Ja kun me kuullaan oikea vastaus, potti varmasti täältä lähtee. Mä tarvitsen ainoastaan yhden henkilön, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Kokonaan uusi yhtälö, josta myös vastaus on oikea. Mutta mun täytyy myöntää, että tää on todella haastava. Meillä oli tuossa vähän aiemmin ehkä hauskempaa, kun ne oli pikkasen helpompia. Kyllä kuultiin vääriäkin vastauksia valitettavasti. Nyt musta tuntuu, että tää ei oo enää nyt tällaista hauskaa pelailua. Tää on nyt vähän tämmönen paluu kouluun. Matikan tunneille. Mut mun täytyy kyllä myöntää, että mä tykkäsin matikasta. Eli siellä varmasti on ihmisiä, joilla on hyvä matikkapää ja looginen ajattelukyky. Pelataan 500 eurolla. Potti nousee 500 euroon. 500 euroa lähtee aivan varmasti yhdelle arvonostaneelle. Jos me kuullaan oikea vastaus, jos me kuullaan väärä vastaus, potti ei liiku. Joten tarkasta se sun vastauksesi. Katsotaan. Musta tuntuu, että siellä monen matikkanumerot olisi parempia, jos jokaisesta kokeesta olisi vaikka toi 500 euroa ollut tarjolla. Eli toivottavasti se luo nyt sellaista lisämotivaatiota. Keskity, tarkasta se sun vastauksesi. 1 tikku paikasta toiseen. Sun täytyy siirtää ainoastaan 1 tikkua. Keskity hetki. Tarkasta se sun vastauksesi. Oletko ratkaissut tämän? Täällä edelleen 500 euroa on.
Mä tiedän, että tää on haastava. Mutta tää on kyllä mielenkiintoinen samalla. Yksi tikku. €600. Keskity. Tarkasta se vastaus. Yksi tikku paikasta toiseen. Tämä tietokilpailutehtävä vaatii keskittymistä, loogista ajattelua ja matematiikkaa, joten keskitytään hetki. €600. Mä tiedän, että tää voi näyttää todella mahdottomalta ensin. Muistakaa, että saatte siirtää vain yhtä tikkua, jotta sieltä saadaan oikeanlainen yhtälö. Kaikki, mitä sä tarvitset, on sun kasvojen edessä. Sun täytyy vaan mietiskellä siellä hetki. Mä tiedän, että tää tuntuu todella haastavalta. Tämä on mahdotonta. Tämä ei ole mahdotonta kuitenkaan. Jokaisessa tietokilpailutehtävässä löytyy ratkaisu. Me ei voida auttaa teitä mitenkään, mutta potti nousee 700€. Luodaan sinne vähän lisämotivaatiota. Mä tiedän, että tämä on vaikea. Tämä on varmasti yksi vaikeimmista tietokilpailutehtävistä, joka meillä on täällä koskaan ollut. Mutta myös tähän pystyy löytämään ratkaisun. Heti kun tiedät vastauksen, lähde mukaan, koska vain ja ainoastaan arvan ostamalla sulla mahdollisuus päästä tänne suoraan lähetykseen. Mulla on 700€ täällä edelleen. Me ei olla kuultu oikeaa vastausta.
Sun täytyy vaan siirtää yhtä tikkua paikasta toiseen, jotta sinne saadaan oikeanlainen yhtälö. Tällä hetkellä yhtälö ei ole oikein. Ja tähän tietokilpailutehtävään varmasti tarvitset matikkapäätä, loogista ajattelua ja keskittymistä. Kenen kanssa tämä ratkaistaan täältä? Kenestä tulee viides voittaja tämän lähetyksen aikana? Me ollaan kuultu aika lailla 50-50 oikeita ja vääriä vastauksia. Eli nämä on osoittautunut haastaviksi. Mä todella toivon, että siellä on edes yksi henkilö, joka tän on pystynyt ratkaisemaan. Keskity ja tarkasta se sun vastaus. Oletko pystynyt ratkaisemaan tämän? Mä tarvitsen tänne ainoastaan yhden henkilön. Mulla on ollut jo 5 voittajaa. Kenestä tulee 6? Me ollaan saatu aika lailla 50-50 oikeita ja vääriä vastauksia. Ja noi väärät vastaukset oli helpompiin tietokilpailutehtäviin. Eli olkaa tarkkoja. Ja nyt tällä kertaa tässä tietokilpailutehtävässä myös numerot ovat suurempia. Sekin luo sinne vaikeutta. Eli nyt sä tarvitset myös sitä matikkapäätä. Edelleen se looginen ajattelu, keskittymiskyky. Yksi tikku. Älä ota pois sieltä mitään. Sun täytyy siirtää yhtä tikkua paikasta toiseen. Mitä tapahtuu? Me nostetaan pottia. 800 euroa, koska me ei voida myöskään auttaa teitä mitenkään. 800 euroa sinne pikkasen lisämotivaatiota teille. Kenen kanssa ratkaistaan tämä todella haastava tietokilpailutehtävä? Mitä numeroita olet sinne saanut? Minkälaisen yhtälön? Tällä hetkellä siellä 546 miinus 103 on 648. Se ei ole oikein, mutta yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sä pystyt luomaan sinne oikeanlaisen yhtälön. Kirjoita oikea vastaus ylös, koska se, mitä sun täytyy täällä sanoa, on se uusi yhtälö. Täällä voi soida puhelin koska tahansa. Ja silloin mä toivon, että kuullaan toi oikea vastaus.
0600 03000. Osta itsellesi arpa, koska vain ja ainoastaan sillä tavalla voit päästä tänne suoraan lähetykseen. Teitä arvan ostaneita yhdistellään tänne satunnaisesti pitkin lähetystä. Ja heti kun kuullaan oikea vastaus, niin mennään myöskin eteenpäin. Keneltä me se kuullaan? Ja jos sulla on siellä tulitikkuja kotona, sähän voit luoda tämän yhtälön sinne. Ja sieltä sitten yhtä tikkua siirtämällä yritä mallailla, miten sä pystyt luomaan sinne oikeanlaisen yhtälön. Mutta vain yksi tikku. Älä ota mitään pois kokonaan. Älä myöskään siirtele monia tikkuja. Vain yksi. €800 on edelleen täällä. Mä en oo saanut voittajaa. Ja me ollaan kuultu tämän lähetyksen aikana 4 väärää vastausta. Mutta 5 voittajaa on ollut. Nyt kuitenkin potti on kaikista suurin myöskin. Tähän asti, koska nyt löytyy haastetta. Tämä on todellakin haastava, joten €900 nousee pottiin. €900, koska mä todella tajuan, että tämä on vaikea. Mä en pysty tätä ratkaisemaan. Mä tiedän, että monet siellä tykkäävät haasteista. Tässä on sellainen. €900 on jo tavoittelemisen arvoinen potti yhdestä yhtälöstä. Jos olet hyvä matikassa, tämä tehtävä on sinua varten. Myöskin looginen ajattelukyky. Keskittymiskyky. Yksi tikku paikasta toiseen. Ja sun täytyisi kertoa tämä uusi oikea yhtälö täällä suorassa lähetyksessä. Me ei olla kuultu tähän oikeaa vastausta vielä. Mä todella toivon, että juuri sinun kanssa ratkaistaan tämä. Kenestä tulee tämä yksi arvonostanut, joka tänne yhdistyy seuraavaksi? Teitä arvonostaneita ollaan yhdistelty tänne pitkin lähetystä. Mä oon saanut 5 voittajaa. Kenestä tulee 6? Hän vie itselleen €900. Ja erittäin vaikea tietokilpailutehtävä on kyseessä. Me saatiin edellisiin helpompiin tulitikkupeleihin vääriä vastauksia, 4 kappaletta. Eli varmista, että se sun vastauksesi on oikea. Minkä yhtälön pystyt luomaan? Vain ja ainoastaan yhtä tikkua siirtämällä. Mä tiedän, että tää voi todella tuntua haastavalta ensi alkuun, mutta tätäkään ei ole mahdotonta ratkaista, vaikka erittäin vaikea peli on kyseessä. Ja mä tarvitsen ainoastaan yhden henkilön, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Sä voit siirtää siis ainoastaan yhtä tikkua paikasta toiseen. Ja esimerkiksi juuri yhtä tikkua siirtämällä sähän pystyt sieltä luomaan kokonaisen uuden numeron. Esimerkiksi sieltä numero 6:sta pystyisit luomaan 5 yhtä tikkua
kun ottaa, tai yhden tikun, kun sieltä ottaa pois. Mutta toi on nyt vaan esimerkki. Miinuksesta voi tulla plussa siirtämällä yhtä tikkua. Plussasta voi tulla miinus. Mä yritän antaa teille pieniä vinkkejä, kuinka tämä peli toimii. Mutta te olette hyvin ymmärtäneet kyllä. Eli yksi tikku siirrästä paikasta toiseen, niin saat sieltä oikeanlaisen yhtälön. Ja se sinun pitäisi pystyä kertomaan täällä suorassa lähetyksessä. €900. Ja hei, nostetaan potti 1 000 euroon. 1 000 euroa lähtee aivan varmasti yhdelle arvonostaneelle, joka pystyy ratkaisemaan tämän. Minkä yhtälön pystyt luomaan? Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan. Älä odota mitään parempaa hetkeä. Se on tässä ja nyt. Osta itsellesi arpa, koska vain ja ainoastaan sillä tavalla voit päästä tänne suoraan lähetykseen. Ja täällä voi soida puhelin koska tahansa. Ja silloin mä toivon, että saadaan oikea vastaus. Me ollaan kuultu aika monta väärää vastausta myöskin tämän lähetyksen aikana. Ja niistähän ei potti liiku. Joten sun täytyy myöskin tarkastaa se sun vastaus. Kirjoita se myöskin jonnekin ylös, jotta se ei sitten vain unohdu, jos sinä tänne suoraan lähetykseen pääset. Teitä arvanostaneita yhdistellään tänne satunnaisesti pitkin lähetystä. Ja mä oon saanut jo 5 voittajaa, mutta myös vääriä vastauksia. Tää on erittäin vaikea, mutta ei mahdoton. Kenestä tulee tää 1 arvonostanut, joka tänne yhdistyy seuraavaksi? Se voit edelleen olla sinä, koska täällä ei puhelin pirise. Kello tikittää. Meillä ei todella ole ikuisuutta aikaa. Eli älä odota mitään parempaa hetkeä. Se on tässä ja nyt. €1 000. €600, €3 000. Sä voit vaikka painella tuon numeron sinne puhelimeen valmiiksi ja sen jälkeen alkaa mietiskelemään vielä, mikä tämä vastaus on. Yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sun täytyy luoda sinne oikeanlainen yhtälö. Älä ota tikkuja pois sieltä yhtälöstä. Älä lisäile sinne mitään. Älä siirtele monia tikkuja. Vaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Sä pystyt luomaan sinne kokonaan uuden yhtälön, joka on oikein. Tällä hetkellä siellä 546 miinus 103 on 648. Ja sehän ei ole oikein. Yksi tikku paikasta toiseen, niin yhtälö on oikein. Kirjoita se ylös, koska sun täytyy pystyä kertomaan se koko yhtälö täällä suorassa lähetyksessä.
se yhtälö, jonka olet sinne luonut. Tämä on erittäin vaikea. Mutta mä toivon, että me saadaan tämä oikein. Me ollaan saatu 4 väärää vastausta tämän lähetyksen aikana. Niistähän ei potti liiku. Nyt kuitenkin potti on noussut 1 000 euroon. Koska nämä on osoittautunut tosi haastaviksi. Muistakaa, että vain ja ainoastaan yksi tikku paikasta toiseen. Se on sekä samalla hyvä että ehkä huono juttu, mutta kuitenkin yksi tikku vain ja ainoastaan. Sun ei tarvitse siirrellä sieltä 2, 3. Vain yksi tikku, mutta se luo myös tästä todella haastavan. 1 tikun ansiosta sä voit luoda sinne kokonaan uuden yhtälön, joka on oikein. Esimerkiksi sä voit poistaa numero 6:sta 1 tikun tehdäksesi siitä 5:n. Sä voit tehdä miinuksesta plussan, plussasta miinuksen. Täällä kerron vähän esimerkkejä. Me ei kuitenkaan voida auttaa teitä. Senpä takia se potti on noin hurja. Tuhat euroa. Täältä lähtee aivan varmasti. Kunhan mä kuulen oikean vastauksen. Mikä tää uusi oikea yhtälö on? Sun täytyy se tulla kertomaan tänne suoraan lähetykseen. Mä toivotan myöskin jokaiselle hyvää arpa-onnea. Siellä ensin kuulet linjalla, oletko voittanut jonkin upeista arpajaisvoitoista, joista osa pyörii tässä ruudulla. Siellä muun muassa päävoittona 20 000 euron arvoinen lahjakortti. Se sieltä lähtee aivan varmasti myöskin jollekin onnekkaalle. Myös muita arpajaisvoittoja siellä 29 000 kappaletta. Sen lisäksi lähdet myöskin tekemään hyväntekeväisyyttä Tesy ry:n hyväksi. Ja sen lisäksi sulla on mahdollisuus päästä tänne suoraan lähetykseen. Minkä yhtälön pystyt sieltä luomaan vain ja ainoastaan 1 tikkua siirtämällä paikasta toiseen? Yhtälö täytyy mennä oikein, jotta täältä tuo 1 000 euroa liikkuu. Hei, me mennään pienelle mainostauolle. Älkää kadotko mihinkään. Lähetä viesti arpanumeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti ARPA numeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. Ja tervetuloa takaisin Onnenarvan pariin. Meillä täällä todellakin jännittävät hetket menossa. Mulla 1 000 euroa potissa. Tietokilpailutehtävässä ja erittäin vaikea tulitikku tehtävä menossa. Sieltä pitäisi nyt 1 tikkua siirtämällä paikasta toiseen saada kokonaan uudenlainen yhtälö, joka on oikein. Eli erittäin vaikea peli. Voi tuntua aluksi mahdottomalta, mutta jokainen näistä meidän onnenarvan tietokilpailutehtävistä pystytään ratkaisemaan. Ja se, mitä sun täytyisi kertoa täällä suorassa lähetyksessä, on
se yhtälö, jonka olet pystynyt luomaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Tällä hetkellä siellä on 546 miinus 103 on 648. Se ei ole oikein, mutta yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sieltä saadaan oikea yhtälö. Potissa mulla on hurjat 1 000 euroa yhdelle arvan ostaneelle, joka tänne yhdistyy. Täällä voi puhelin soida koska tahansa, joten älä odota mitään parempaa hetkeä. Se on tässä ja nyt. Lähde ostamaan itsellesi arpa. Tuet myöskin Tesy ry:n toimintaa. Okei, musta tuntuu, että tuo tikku, jota täytyy siirtää, on jossain täällä alussa. Tai itse asiassa näin mulle sanottiin korvaan. Tikku, jota sun täytyy siirtää, se voi olla täällä alussa. Eli 4 ensimmäisen merkin. Jostain niistä tuli tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Selvä. Toivottavasti tuo pikkasen helpottaa teitä. Eli tuli tikkua siirretään jostain 4 ensimmäisen merkin kohdalta paikasta toiseen. Kello tikittää. Meillä ei todella ole paljon aikaa. Keskitytään hetki. Muistakaa,
että sieltä yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen pystyt laittamaan kokonaan järjestyksen uudestaan. Esimerkiksi miinuksesta voi tulla plussa. Kutosesta voi tulla vitonen. Minkä yhtälön pystyt luomaan? Eli ensimmäisestä vitosesta voi tehdä kutosen, kutosesta voi tehdä vitosen, miinuksesta plussan, kolmosesta pystyy tekemään yhdeksikön, kutosesta kahdeksikon ja kahdeksikosta yhdeksikön. Vain yksi tikku, jota siirretään. Mulla on ollut 5 voittajaa jo tämän lähetyksen aikana. Kenestä tulee 6? Siellä edellisiin tehtäviin saatiin myöskin vääriä vastauksia. Nekään ei ollut helppoja. Mutta tästä löytyy todella haastetta. Tällä kertaa nämä numerot on myöskin suurempia. Näyttää todellakin vaikeammalta kuin ne edelliset. Mutta noihin edellisiin tehtäviin ei myöskään potti ollut näin suuri. Täällä siis 1000 euroa edelleen on saatavilla. Ainoastaan yksi tikku paikasta toiseen. Älä ota mitään pois sieltä. Älkää myöskään sieltä siirrelkö monia tikkuja. Vain yksi tikku. 1000 euroa täällä on tarjolla edelleen. Kuka tämän pystyy ratkaisemaan? Muistakaa, älkää ottako sieltä tikkua pois. Se täytyy myöskin laittaa sinne takaisin. Eli yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Kaikki, mitä sä tarvitset, on sun kasvojen edessä. Ja muistakaa, tämäkään tietokilpailu ei tule kestämään ikuisesti. Aika tikittää. Tuhat euroa on edelleen täällä. Sä tarvitset matikkapäätä, loogista ajattelukykyä. Sä tarvitset siellä myöskin keskittymiskykyä. Mutta meillä kuitenkin aika tikittää koko ajan eteenpäin. Tätäkään ei pelailla täällä ikuisesti. Eli mä tarvitsisin voittajan pian. Mulla 5 voittajaa ollut jo. Ja aika lailla 50-50 vääriä ja oikeita vastauksia.
Vääristä vastauksista potti ei liiku, joten olkaa tarkkoja. Tarkasta se sun vastauksesi moneen kertaan. Sä saat sieltä siirtää ainoastaan yhtä tikkua paikasta toiseen. Ja katsokaa, mitä sinne tuli ruutuun. Ohjelma päättyy. Katsotaan, mitä tapahtuu. Kuullaanko me oikea vastaus tähän? Erittäin vaikea tietokilpailutehtävä on ollut tässä ruudussa jo jonkin aikaa. Ja nyt mä tarvitsisin tähän voittajan. Kenestä tulee 6. voittaja tämän lähetyksen aikana? Potti on myöskin kaikista suurin. Ohjelma on päättymässä, joten nyt tai ei koskaan. 0600 03000. Täällä mä odottelen ainoastaan sitä, että puhelin soi studiossa. Ja mä todella toivon, että saadaan oikea vastaus. Mutta teidän täytyy olla tarkkoja. Kirjoita se sun vastauksesi myöskin ylös jonnekin, jotta se ei sitten vain unohdu, jos sinusta tuo yksi arvo nostanut tulee, joka tänne yhdistyy. Ohjelma on päättymässä pian. Aika tikittää koko ajan eteenpäin. Eli nyt täytyy olla nopea. Tuhat euroa on edelleen täällä. Mä en ole saanut voittajaa tähän tietokilpailutehtävään vielä. Sä voit edelleen olla sinä. Vaikka tää näyttää hankalalta, niin ihan sama periaate kuin aikaisemmissa peleissä. Vain yksi tikku paikasta toiseen. Hyvin yksinkertaista. Mikä tämä yhtälö on, joka me tullaan kuulemaan? Mä todella toivon, että se on oikea vastaus. Me ollaan saatu edellisiin tehtäviin vääriä vastauksia. Mä todella toivon, että saadaan tähän oikea vastaus, jotta tää 1000 euroa täältä liikkuu. Ohjelma on päättymässä. Kaikki on päättymässä ihan pian. Joten nyt tai ei koskaan. Älä odota mitään parempaa hetkeä, se on tässä ja nyt. Täällä aivan pian varmasti soi puhelin ja toivottavasti saadaan oikea vastaus. Osta itsellesi arpa, koska vain ja ainoastaan sillä tavalla voit päästä tänne suoraan lähetykseen. Kuulet myöskin ensin linjalla, oletko voittanut jonkin upeista arpajaisvoitoista, joita siellä on 29 000 kappaletta. Niistä osa pyörii koko ajan tässä ruudulla. Sen lisäksi lähdet myöskin tekemään hyvää. Eli meillä Onnenarvassa tuotto menee Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Mutta nyt mä tarvitsisin voittajan tähän tietokilpailutehtävään. Mulla on 1000 euroa edelleen täällä. 5 voittajaa ollut. Kenestä tulee 6? Sä voit edelleen olla sinä. Mutta tarkasta se sun vastauksesi, jotta siellä se yhtälö on oikea. 1 tikku paikasta toiseen muuttaa kaiken. Mikä yhtälö kuullaan? Sun täytyy myöskin kertoa se täällä suorassa lähetyksessä. Se yhtälö, jonka olet pystynyt muodostamaan. Kenelle tämä hurja potti täältä lähtee? Aika tikittää. Meillä ohjelma on päättymässä. 0600 03000. Täällä mä odottelen. Mä odottelen ainoastaan sitä, että puhelin täällä studiossa soi. Ja toivottavasti sinun kanssasi päästään höpöttelemään täällä. Ja mä todella toivon, että se yhtälö menee oikein, jota olet kertomassa. Kirjoita vastaus jonnekin myöskin ylös, jotta se ei sitten vaan unohdu,
jos sinusta tämä yksi arvanostanut henkilö tulee, joka tänne yhdistyy? Kenen kanssa päätetään tämä ohjelma? Ohjelma on nimittäin päättymässä. Ja mä tarvitsen tänne yhden arvan ostaneen, joka kertoo oikean vastauksen. Todellakin jännittävät hetket on menossa. Erittäin vaikea peli on ollut ruudussa jo jonkin aikaa. Sitä on täällä pyöritelty. Me ollaan tämän lähetyksen aikana myöskin valitettavasti kuultu vääriä vastauksia. Aika lailla 50-50. 5 voittajaa mulla on ollut ja myöskin vääriä vastauksia on tullut ja niistähän ei potti lähde. Eli varmista, että sen sun vastauksesi on oikein. Kirjoita se jonnekin ylös. Jos sulla siellä on kotona tulitikut, niin sä voit luoda tämän tietokilpailutehtävän sinne omalle pöydälle myöskin ja sieltä sitten rupeat mallailemaan, että mitä tikkua siirtämällä paikasta toiseen sieltä saadaan kokonaan uusi yhtälö, joka on oikein. Tällä hetkellä siellä 546 miinus 103 on 648. Se ei ole tällä hetkellä sieltä oikein, mutta yhtä tikkua siirtämällä sä pystyt muuttamaan tilanteen. Ja mun täytyisi kuulla tämä oikea yhtälö täällä suorassa lähetyksessä, joten jos olet tämän ratkaissut, sä saatat olla tällä hetkellä se ainoa, joka siellä on pystynyt tämän ratkaisemaan. Lähde mukaan 0600 03000. Ja vaikka et olisi koskaan itsellesi onnenarpaa ostanut, tee tästä kerrasta ensimmäinen. Onnenarpahan on siis hyväntekeväisyysarpajaiset. Lähdet myöskin tukemaan Tesy ry:n toimintaa. Voit voittaa näitä upeita arpajaisvoittoja ja sen lisäksi mahdollisesti pääset tänne vastaamaan tietokilpailutehtävään. Ja silloin mun täytyisi kuulla oikea yhtälö, jonka olet pystynyt luomaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. 1 000 euroa täällä on edelleen tarjolla. Mä en ole saanut voittajaa tähän. Eli sun on edelleen mahdollisuus olla 6. voittaja tässä lähetyksessä. 5 voittajaa on jo ollut. Vääriäkin vastauksia valitettavasti ollaan kuultu. Ja tämä tulitikku tehtävä on nyt kaikista vaikein. Mulla kuitenkin on täällä pieni toivon hive, että kuullaan oikea vastaus. Pikkasen pelkään, josko kuullaan väärä vastaus. Sen takia mä yritän olla täällä mahdollisimman selkeä, että yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen, sä saat sieltä varmasti oikean yhtälön, jota täällä haetaan. Sun täytyisi myöskin pystyä kertomaan se yhtälö täällä suorassa lähetyksessä. Eli varmista ja tarkasta, että se sun vastauksesi on oikea. 1 000 euroa on todellakin suuri potti, sä et halua menettää sitä väärällä vastauksella. Senpä takia tarkasta se sun vastauksesi. Meillä on ohjelma päättymässä, joten nyt tai ei koskaan, älä odota mitään parempaa hetkeä. Se on tässä ja nyt. Ihan pian täältä studiolta poistutaan. Sitä ennen mä tarvitsen voittajan. Tuhat euroa. Kenelle se täältä lähtee? Ohjelma on päättymässä. Sieltä tuli myös kello ruutuun. 3, 2, 1. Ja kello lähtee käyntiin. Eli nyt tai ei koskaan. Kenen kanssa me päätetään tämä ohjelma? Nyt tarkastakaa vielä ne teidän vastaukset. Kirjoittakaa ne ylös jonnekin paperille, jotta ei sitten vaan unohdu, jos sinusta tulee tämä viimeinen arvan ostanut henkilö, joka tänne suoraan lähetykseen yhdistyy. Sun täytyy luoda tonne oikeanlainen yhtälö yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen ja sun pitää pystyä kertomaan se oikea yhtälö täällä suorassa lähetyksessä. Jos se menee oikein, täältä lähtee 1 000 euroa. Me ollaan kuultu aika lailla 50-50 oikeita ja vääriä vastauksia tämän lähetyksen aikana. Mä todella toivon, että nyt kuullaan oikea vastaus. Täällä on isot numerot nyt kyseessä. Ihan pikkasen jännitän.
että kuullaanko oikea vai väärä vastaus. Siellä edelleen 2 minuuttia kellossa on sinulla aikaa lähteä mukaan, ennen kuin sitten saadaan tähän jonkin näköinen ratkaisu. Toivottavasti kuullaan oikea vastaus. Me valitettavasti ollaan kuultu vääriä vastauksia helpompiin tietokilpailutehtäviin kuin tämä tässä. Mutta täällä me jännitän. Siellä noin 1,5 minuuttia on vielä kellossa. Meillä ohjelma on päättymässä. Ja sun täytyisi nyt vielä sieltä nyt, jos tulit kanavalle, tervetuloa mukaan. Ihan pieni hetki aikaa täällä vielä onnenarpaa. Yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Luoda sinne kokonaan uudenlainen yhtälö, joka on oikein. Siellä täytyy ihan vastausta myöten olla se yhtälö oikein. Tällä hetkellä 546 miinus 103 on 648. Ja tämä yhtälöhän on nyt väärin. Mutta yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen pystyt luomaan sinne kokonaan uuden yhtälön. Mikä se on? Kirjoita se vaikka jonnekin lapulle ylös, jotta se ei sitten vaan unohdu, jos ja kun sinusta tulee tuo yksi arvannostanut henkilö. Teitä arvannostaneita on yhdistelty tänne pitkin lähetystä satunnaisesti ja mä olen saanut 5 voittajaa tämän lähetyksen aikana. Nyt mä odotan 6. voittajaa, joka vie täältä itselleen ton huikeat 1,000 euroa, mutta nyt ohjelma on päättymässä. Siellä 1,5 minuuttia vielä kellossa. Me ei olla saatu tähän erittäin vaikeaseen peliin vielä voittajaa, mutta mä todella toivon, että ihan pian kuullaan oikea vastaus. Muistakaa, että tuo koko yhtälö täytyy mennä oikein. Ja se on se, jota sun täytyy kertoa täällä suorassa lähetyksessä. Kello tulee nyt 0:aan. Mutta niin kauan, kun täällä ei puhelin soi, sulla on mahdollisuus lähteä mukaan. Kello on 0:ssa. 1,000 euroa on edelleen ruudussa. Tietokilpailutehtävä on ruudussa, joten sulla on mahdollisuus lähteä mukaan. Mutta nyt tai ei koskaan. 0600, 0, 3000. Vieläkin ehdit, jos olet nopea. Aivan viimeiset minuutit on menossa koko lähetyksestä. Mä tarvitsen voittajan nyt. Mikä tää oikea yhtälö on? Yksi tikku. Paikasta toiseen muuttaa yhtälön oikeaksi. Nyt on kiire, jos haluat vielä mukaan tavoittelemaan 1,000 euroa. Täällä mä odottelen, kunnes puhelin täällä studiossa soi. Mä todella toivon, että saadaan oikea vastaus. Kello on 0:ssa. Ohjelma päättyy, teksti on ruudussa. Mutta niin kauan, kun minä täällä höpötän, niin kauan, kun 1,000 euroa täällä näkyy ja peli on ruudussa, sulla on mahdollisuus lähteä mukaan. Mutta nyt tai ei koskaan. Älä odota mitään parempaa hetkeä, koska se on nyt ja tässä. Nyt äkkiä. Kirjoita sun vastaus jonnekin ylös, jotta se ei sitten vain unohdu, jos sinusta tulee nyt tämän lähetyksen viimeinen arvannostanut henkilö. Häntä mä täällä odottelen. Toivottavasti se olet juurikin sinä. Ja toivottavasti me kuullaan oikea vastaus. Ihan pikkasen jännittää, koska edellisiin
samankaltaisiin ja helpompiin tietokilpailutehtäviin kuultiin vääriä vastauksia. Vääristä vastauksista ei potti liiku, joten mä todella toivon, että tähän saadaan ratkaisu. Oikea yhtälö, jonka olet pystynyt muodostamaan yhtä tikkua siirtämällä paikasta toiseen. Kenen kanssa päätetään tämä ohjelma? Kenestä tulee viimeinen arvannostanut henkilö, joka tänne yhdistyy? Ja toivottavasti kuudes voittaja. Suurin potti on täällä edelleen tämän lähetyksen aikana. Hurja 1000 euroa. Niin kauan kuin täällä ei puhelin pirise, vaikka kello on nollassa, sulla on mahdollisuus lähteä mukaan. Mutta aikaa ei todella ole tuhlattavaksi. Kenen kanssa ratkaistaan tämä tietokilpailutehtävä? Todella jännittävät hetket ollut. Mutta nyt mä tarvitsisin tänne voittajan. Kuudes voittaja tämän lähetyksen aikana. Kuullaanko me oikea yhtälö? Se selviää aivan tuota pikaa. Nyt toivottavasti siellä on vastaukset valmiina. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi studiossa, koska aivan pian meillä ohjelma päättyy ja lähdetään täältä vielä kesäpäivän viettoon. Hei, siellä arvo nostanut henkilölinjalla. Kukas siellä? Make. Moi Make. Kerro sun vastaus. No 546 plus 103 on 649. Se on oikein, Make. 1000 euroa lähti sinne. Minnekäs päin lähti tämä potti? Joensuuhun. No niin, onnittelut sinne Joensuuhun. Ja kiitoksia Make, että lähdit myöskin tukemaan eläinsuojeluyhdistyksen toimintaa. Eli sieltä 546 plus 103 on 649. Sieltä otettiin kahdeksikosta yksi tikku ja tehtiin miinusmerkistä plusmerkki, jotta sitten saatiin tämä oikea vastaus sinne. Ja Make sieltä Joensuusta voitti itselleen juuri 1000 euroa. Onnittelut siitä. Ja kiitos jokaiselle, jotka olette myöskin lähteneet ostamaan onnenarpoja. Olette lähteneet tukemaan Turun eläinsuojeluyhdistyksen toimintaa. Ja mehän nähdään sitten huomenna samaan aikaan. Kiitos vielä jokaiselle, jotka lähditte mukaan. Ja nähdään huomenna samaan aikaan. Moikka! Ihanaa päivää!